saatte täydellä ruudun melkein. Niin, mulla on tosiaan tässä virtuaaliympäristö tällä hetkellä ja no niin, nyt. Ja tässä on tosiaan 3 palvelinta nyt tässä kuviossa mukana. Eli mulla on täällä Target DC01, joka on mun Target Local Domainin domain controlleri. Sitten mulla on Source DC01, joka on Source Domainin domain controlleri. Ja sitten mulla on Member FS02, joka on tosiaan tähän Actros Serverin itsensä liittyvä hallintapalvelin. Ja tosiaan tähän ei ole tehty mitenkään erityisen runsaasti mitään modifiointeja, niin voidaan käydä lyhyesti läpi tätä tuotetta. Eli tässä on Actros Serverin peruskonsoli ja huomata, että tänne voi konfata tosiaan uusia domaineja. Add domain, kun mulla on käyttäjätunnus salasana, niin mä pystyn lisäämään tänne haluttuja hallittavia domaineja. Ja tosiaan tässä tapauksessa mulla on nyt kaksi yhtäaikaista domainia kiinni. Ja täällä nähdään, niin on ihan normaalit Adukin kaltaiset hallintakäyttöliittymät, eli domaini voi selata ihan täsmälleen samalla tavalla kuin normaali Adukkeja, ja täältä löytyy käyttäjätunnukset ja käyttäjien kohdalta sitten löytyy ihan samalla tavalla oikein hiiren näppäimellä nämä perustoiminnallisuudet kuin mitä normaalistikin AD:ssa. Pikkasen on tullut uusia nappuloita, Manage Access ja on tämmöistä Access-reporttia ja deprovisiointi, muutoshistoria. Eli tällaisia on tullut tietysti lisää, mitkä on Actros Serverin kannalta hyviä. Ja sitten tosiaan mulla on tämä dynaaminen OU-rakenne täällä rinnalla, Manage Unit on tämä termi, mitä käytetään, niin huomataan, että tuossa on vaikka käyttäjiä, joita täällä on tietty nippu, niin jos mä menen tänne dynaamiseen OU-rakenteeseen, niin täällähän on ihan samalla tavalla näitä käyttäjiä, jotka löytyy tuolta normaalista AD:n puolelta. Eli tämä on ihan niin kuin yksi yhteen käytännössä, että meneekö me sitten sitä käyttäjää katsoo täältä tai sitten tuolta varsinaisen OU-rakenteen kautta, niin se käyttäjä on tavallaan niin kuin monessa OU:ssa samaan aikaan. Se on ehkä se paras viesti. Kun taas sitten, jos mä menen katsoa tänne varsinaisen domainin puolelle, niin mä huomaan, että AD näyttää täsmälleen normaalilta ja käyttäjätunnukset, niin nämä on ihan just samanlaisia kuin normaalistikin. Ja näitä voi täällä muokata tarvittaessa, jossa on pääsyoikeus. Nythän ideassa tässä se, että loppukäyttäjälle ei tarvitse antaa, tai edes administraattorille ei tarvitse antaa pääsyä siihen varsinaiseen AD. Eli domain-oikeuksien vähentäminen on yksi niin kuin hyvä mahdollisuus tässä.